vapaana, itsenäisenä, ilman uhkaa ja pelkoa missään päin maailmaa. Toivotan kaikille Jumalan siunausta. Täällä Helsingissä on juuri päättynyt tällainen kansainvälinen, voidaan sanoa, toimintapäivä, joka on ollut yli 60 muussakin kaupungissa maailmalla. Meidän tarkoituksemme on seistä täällä Israelin rinnalla ja vastustaa antisemitismiä, joka on jälleen, ikävä kyllä, nousussa ihan ympäri maailmaa. Ja on hienoa, että huolimatta tästä syksyisestä säästä, niin tänne oli tullut ihan runsas joukko tukemaan Israelia ja näyttämään värinsä ja seisomaan niin kuin Israelin rinnalla ja vastustamaan antisemitismiä. Ole hyvä, Kari. Toivotamme sinut sydämellisesti tervetulleeksi. Kiitos, Risto. Arvoisa suurlähettiläs, hyvät ystävät, miehet ja naiset. Minä en ole puheen ammattilainen, mutta haluan vain teille kertoa, että tämä tapahtuma, missä me nyt olemme, videoidaan. Niin kuin videoidaan ja lähdetään Israeliin yli 60 kaupungista ympäri maapalloa. Ja näin ollen saamme lähettää tervehdyksen Israelille. Ja me, niin kuin tämä tapahtuma ei enää koskaan, on mottona meille myös, että Israelin puolesta antisemitismia vastaan. Ja näillä lyhyillä sanoilla haluan toivottaa meille oikein hyvän hetken ja vilkutamme Israelin tervehdyksen ja kaikille juutalaisille. Me tuemme teitä, seisomme teidän rinnallanne. Kiitos. Minulla on aivan erityinen ilo ja kunnia saada toivottaa paikalle Israelin uusi suurlähettiläs Hagit ben Yaakov, joka esiintyy tänään ilmeisesti aivan ensimmäistä kertaa julkisessa tilaisuudessa Suomessa. Eiköhän toivoteta suurlähettiläs jo tässä vaiheessa taputuksen sydämellisesti tervetulleeksi. Ambassador, wherever you are. Welcome to Finland. Hyvät ystävät. Dear friends, it is a great honor for me to greet you on behalf of the State and Embassy of Israel. On suuri ilo toivottaa teitä paikalle Israelin valtion ja suurlähetystön puolesta. Especially as it is now my first time to join you in this event as the new ambassador of Israel to Finland since the end of August. Ja etenkin sen takia, että tämä on ensimmäinen kerta, kun voin tavata teitä tällaisessa tapahtumassa sen jälkeen, kun tulin suurlähettilääksi elokuussa. Never again is the title of today's event and the reason why we are gathered here in the center of Helsinki. Ei enää koskaan on tämän tapahtuman tunnus ja syy, miksi kokoonnumme tänne Helsingin keskustaan. To stand up together against the dangerous phenomenon of antisemitism as well as anti-Zionism is one of its manifestations. Että nousemme yhdessä antisemitismiä ja antisionismia vastaan ja sen vaaroja vastaan. Unfortunately, antisemitic attacks and hate speech against Jews in Israel are still alive in Europe and in other parts of the world. Valitettavasti vihapuhe juutalaisia Israelia vastaan voi aivan liian hyvin Euroopassa ja muuallakin maailmassa. In order to fight antisemitism, strong public statements are needed from the leaders of the country to denounce this phenomena. Taistellaksemme antisemitismia vastaan, valtiojohtajien vahvat lausunnot ovat tarpeellisia, jotta voimme taistella tätä ilmentymää vastaan. At the same time, words by themselves are not sufficient, but bold actions are likewise important. Kuitenkaan sanat pelkästään eivät ole riittäviä, vaan tarvitaan myös tekoja. I would like to mention one very positive example here in Finland, which is the recent announcement of the Supreme Court to ban the neo-Nazi group called the Nordic Resistance Movement. Haluan mainita erityisesti viimeaikaisen tapahtuman, jossa korkein oikeus kielsi pohjoismaisen vastarintaliikkeen, joka on uusnatsijärjestö. This is a very significant step and a clear message against any form of antisemitism in this country. Tämä on hyvin tärkeä askel, mitä tahansa antisemitismiä vastaan tässä maassa. As an international community, let's continue to raise our voice and stand up
against antisemitism, xenophobia and all other forms of hatred. Nouskaamme kansainvälisen yhteisön jäsenenä kaikkea antisemitismiä ja rotuvihaa vastaan. Täällä Suomessa juutalaiset ovat vähemmistönä eläneet lähes 200 vuotta. Saimme täydet kansalaisoikeudet heti maamme itsenäistyttyä. Isämme ja isoisämme puolustivat tätä maata sodissa 1939-45 ja osa heistä antoi henkensä isänmaansa puolesta. Kuulumme monikulttuurisen Suomen kulmakiviin. Panoksemme yhteiskunnassa on ollut lukumäärämme nähden merkittävä. Minkä lisäksi olemme ylpeitä suomalaisia, Suomen juutalaisia. Me seisomme tänään tässä, koska maailmassa on edelleen niin paljon vihaa Israelin kansakuntaa vastaan ja niin vähän ihmisiä, jotka pitävät sitä vääränä. Tänään minä seison tässä kansanedustajana teidän kanssanne ja sanokoon, eläköön Israelin kansa. Eläköön, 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 vapaana, itsenäisenä, ilman uhkaa ja pelkoa missään päin maailmaa. Me voimme aina ajatella menneisyyttä. Mutta kuitenkin meillä on vain tämä päivä. Kansakunnat etsivät parempaa menneisyyttä. Me etsimme parempaa menneisyyttä. Mutta kun me ajattelemme Jumalan nimeä Raamatusta, sitä nimeä, joka on niin pyhä, että me ei koskaan lausuta sitä ääneen, niin heprean kielellä se sisältää samat kirjaimet kuin sana hove, joka tarkoittaa tänään. Ainoastaan tässä hetkessä me olemme varmoja siitä, että me olemme elossa ja voimme toimia. Ja me emme voi ottaa vastuuta menneisyydestä, mutta me voimme toimia tänään. Antisemitismi on aina valehtelua. Olennainen kysymys on, miksi ihmiset vuosisadasta toiseen uskovat valheisiin? Holokaustin uhrien muiston tehtävä on muistuttaa holokaustista ja sen seurauksista ja pyrkiä kertomaan kaikille ihmisille, että yhteiskunnan pitää mennä, ihmiskunnan pitää mennä, ihmisyyden pitää mennä eteenpäin. Virheistä, varsinkin karkeista virheistä, on opittava ja siitä syystä holokaustin pitää muistuttaa meille. Never again, aldrig mer, ei koskaan enää. Kiitos. Onko Suomessa antisemitismiä? Kyllä sitä on. Kyllä sitä on, koska mä menen nyt vähän tälle, sanotaan, teologiselle puolelle. Niin kauan kuin saatana elää ja voi hyvin tällä maaplaneetalla, niin myöskin on antisemitismiä. Me uskomme ja minä uskon, että sen kautta jatkuvasti tulee sellaista siunausta meidänkin elämään, mitä enemmän me olemme mukana siinä, mikä on Jumalan tahto, niin totta kai Herra silloin myöskin meitä suomalaisia siunaa. Ja mikä mua erityisesti täällä on jälleen sykähdyttänyt, niin nämä Israelin liput ja nuo värit, jotka ovat samat kuin Suomen lipussa. Minä haluan seistä antisemitismia vastaan israelaisten oikeuden puolesta, saada rauhassa elää kaikkialla ja erityisesti siellä omassa maassaan Israelissa. No, kyllä mä näen, että tämä on historiallinen tapahtuma ja olen tosi kiitollinen siitä, että olen saanut tätä myös olla mukana järjestämässä ja kuulun tähän Elämänmarssi ry:n hallitukseen. Mä ajattelen, että se pahin asia ei ole se, että pahat ihmiset vastustaa juutalaisia tai Israelin valtiota, vaan enemmän mua huolestuttaa se, että hyvät ihmiset ei tee mitään sille, kun ne näkee sitä pahuutta ympärillä. Ja jokainen meistä voi tehdä jotain.